Terve taas ja nyt ollaan päästy tämän vuoden moottoripyöräretken alkuun. Me ollaan täällä vähän hartaammissa tunnelmissa. Me ollaan Paavo Väyrysen Pohjanrannan Paanukirkossa ja täältä tehdään tämmöistä alkuspiikkiä. Joo, paikka on kyllä ihan mielenkiintoinen, että ei voi ihalla kuin Väyrysen sitkeyttä, että se on tällaistakin saanut aikaiseksi. Ja mikäs meillä on suunta? Meillä on nyt Ruotsi sitten Pohjois-Ruotsi suuntana tänä kesänä. Joo, tuossa vähän mietitty, että näiden moottoripyöräretkien lisäksi ruvettaisiin tekemään jotakin tämmöistä vähän erähenkisempää juttua siihen sivuun. Ja nyt aloitetaan tämmöisellä yhdistelmällä, että lähdetään kalastamaan lohta tuonne Jokfalliin ja ollaan liikkeellä moottoripyörillä. Mutta sitä ei varmaan kyllä luvata, että me kalaa saadaan, mutta ainakin komeita maisemia ja kosken kuohuja, jos ei muuta. Joo, siellä tosiaan muutaman kerran käynyt kalastelemassa lohta ja yhtään ainutta sieltä en ole saanut, että huonommin ainakaan ei voi mennä tämän kerran. Joo, ja hyvin tänään, kun lähdettiin Ylistarosta ajelemaan, niin säästyttiin sateilta, kun tosi sateista on nyt ollut tämä heinäkuun alku ja nyt piskojen välistä ihan loppumatkasta saatiin vähän sadetta, että sillä lailla on nyt kivasti alkanut tämä retki, että suht kuivana päästiin perille. Joo, me ei menty rantatietä, että mentiin tuosta Kauhava ja Evijärvi, Kaustinen, Ylivieska ja mistä se tulee sitten tuosta Limingan kohdalta rantatielle. Ja viimeiset 20 kilometriä ajettiin semmoisessa, no vois nyt justiin sateeksi sanoa, että vähän vaatteet kastu, mutta oikein hienosti meni. Kyllä, hyvä ajatusta. Nyt olisi satanut koko iltapäivä ja illan, niin huomenna pitäisi selkiytyä, niin sitten lähdetään paahtamaan sinne Jokfalliin. Ja paahtaminen on varmaan väärä sana, että meillä on jo aikaa, kun sinne ei enää ole kuin semmoinen 200 vähän alle kilsoja, niin me saadaan semmoinen lepposa loppumatka, että tänään sitten enemmän urakoitiin noita kilsoja. Joo, huomenna aamulla jatketaan sitten taas. Tästä ajellaan tuon Tornioon ja no, katsotaan sitten sille, että mitä kautta me mennään sinne. Mutta huomenna Jokfalliin ja sitten päästään kalastelemaan. Jes, huomiseen. No joo, aamulla siinä lähdettiin Väyrysen Paavolta ajelemaan kohti Ruotsia ja tuonne Haaparantaan ja Tööreen ja sieltä sitten Överkaliksiin ja tänne Jokfalliin. Joo, että pienessä tihnusateessa se alkumatka, mutta sitten ihan kuivia. Sitten oli hauska sattuma, sillä Haaparannassa oli tämmöinen Classic Car Motor Show, ilmeisesti aika iso tapahtuma, niin meitä vastaan tuli sitten mahtavia jenkkiautoja, vanhoja klassikkoautoja, että siinä oli kattelemista sitten pitkin matkaa. Joo, ja sitten tuossa Överkaliksissa käytiin syömässä ja mitäs muuta? No sitten käytiin siinä kaupassa tankkaamassa ja sitten semmoinen vajaa 40 kilsaa ja tultiin tänne
Jokfalliin sitten tämmönen kalastuspaikka. Sä tästä enemmän tiedät, tää on mun eka kerta, kun mä oon täällä, mutta sulla on historiaa tämän paikan osalta. Joo, katsotaan sitten tuossa huomenna. Huomenna kun herätään, niin lähdetään kalastelemaan. Nyt käytiin vähän tuossa tutustumassa paikkoihin ja sitten siinä kalastuksen ohessa niin voidaan tarkemmin tutustua tähän paikkaan muutenkin. Joo, hieno koski. Tässä on tosi upea, että nyt vähän mitä käveltiin, niin kyllä siellä nyt kalatkin hyppii ja näkyy noita lohikaloja. Ja mitäs niitä kaloja oli tullut 11. päivä? 11. päivä tänään? 7. oli 508 lohikalaa noussut tuosta portaasta, että kyllä tällä kalaa pitäisi olla. Kyllä. Nyt se on vaan itsestä kiinni, mikä on huono. Tai syytetään sitten jotain muita olosuhteita. Jees, mutta nyt käydään iltapesulla ja nukkumaan ja huomenna jatketaan kalastuksen merkeissä. Kyllä, kireitä siimoja huomenna. No niin, huomenta. Huomenta. Heräiltiin tässä hyvissä ajoin. Tai vähän niin kuin yritettiin nukkua pidempään, mutta tuo jetlag painaa, täällä on tunnin aikaero. Niin ollaan vähän hyvissä ajoin liikkeellä, mutta lähdettiin kävelemään tonne koskelle ja katsotaan nyt kuinka käy. Joo, tämä Jokfalli on tämmönen kalastuspaikka, olisikohan 40 kilometriä Överkaliksista pohjoiseen. Ja täällä on aika hienot maisemat täällä on ensinnäkin tää valtava putous. Ja sitten mennään tänne toiselle puolelle tietä. Tällä putouksen alapuolella on tommonen iso pooli. Ja ennen vanhaan kalat jäi kiertämään tähän pooliin. Ne ei päässyt tuosta putouksesta yli, jos kalaporras oli kiinni. Ja tässä näkyy kalojen pintomisia aivan koko ajan. Ja nyt, että tuota kalaporrasta on ruvettu pitämään enemmän auki, niin kalat pääsee nousemaan tuonne yläjuoksulle ja pintomisiakaan ei hirveästi sitten näy. Ja täällä oli semmoinen systeemi, että tuolla toivottavasti näkyy tuo länsipuoli, niin parittomina päivinä virvelikalastajat on tuolla ja tuolla itäpuolella sitten on perhokalastajat. Ja nyt me 13. päivä, niin me mennään tänne virvelipuolelle. Jo päästiin tänne rantaan. Tuossa aamulla pikkusen venyttiin ja vanuttiin. Ja tietysti nyt Ruotsin aikaan nähden, niin me herättiin sitten tuntia, jos ei 2 liikaa aikaisin. Ja tästä nyt lupa aika alkaisi ja kelat kiinni vapoihin ja tuonne rantaan. Maisemat on kyllä niin kivat. Mä oon varmaan aina joka videolla sanonut tätä samaa. Mun maisema-ihminen on varmaan tullut jo selväksi. Mutta kyllä kaikkeen pitäisi kokea nämä vapaana virtaavat villit joet. Joo, nyt me ollaan pikkusen alempana tuolta oikein hotspotista. Mutta täältä löytyy tämmönen rauhallinen paikka ja kyllä kai nuo nousulohet tässäkin kulkee sitten ohi. Että katsotaan miten meidän käy. Saadaanko kala sottaa? No joo, toistaiseksi ei ole tullut lohta eikä ole saatu lohikeittoa, niin syödään sitten nuudeleita ja, nuudeleita ja kebabia. Onko me nyt vähän varauduttiin, että on säilykkeitä mukana, ettei luotettu pelkkään ahdin antimiin. Katsopas kun nämä on häjyys. Oi henkei. Jopas, nyt olisi pitänyt ottaa ne muokkiin. Joo. Joo, pari tuntia tässä ollaan heitelty ja ei mitään. Lohet kyllä tuossa loikkii hienosti ja
käy ilikkumassa, mutta ei ota kiinni mihinkään. Katsotaan tässä vielä Kotvasen aikaa. Täällä on niin kuuma, että me joudutaan varmaan lähteä vähän jäähyttelemäänkin välillä. Että nyt justiin meni pilveen, mutta melkein vaan koko ajan aurinko on paistanut aivan pilvettömältä taivaalla. Pelit nyt sillä lailla on kyllä ihan nätit, että se on vähän kuumat tähän. Tällä tavalla kuulla hajoaa käsiin. No sitten, no samatin tänään. No joo, nyt meidän pitää keksiä jotakin ja jatkaa. Hätätilanne. Niin. Joo. Ei, tämä on joku halapiaislippa. Menee aivan pohjia pitkin. Noin 3,5 tuntia, eikä tärppiä, ja nyt lähdetään vähäksi aikaa lepäämään ja sitten vaihdetaan tuossa paikkaa tuonne tuon putouksen yläpuolelle. Katsotaan miten sielläkin. Mutta mukavaa. Kyllä. Raittiin silmässä ja sitten näitä luontohavaintoja on nähty. Sorsia ja sudenkorentoja ja molskahduksia ja moottoripyöriäkin mennyt ohi, niin mikäs täällä. Jees, mutta nyt käydään mökillä vähäksi aikaa ja sitten jatketaan. No niin, sitten lähdetään seuraavalle yritykselle. Tuossa vähän aikaa lepäiltiin ja käytiin pesulla ynnä muuta. Ja nyt sitten taas koskelle uudestaan. Tää päivä aika rattosasti ja nopeasti menee tässä seilaten jokirannalle ja välillä tuonne mökkikökille ja sitten taas tosi kiva paikka tämä Jokfall. Voi suositella, rauhallinen ja täällä on luontoon ja kalastukseen vihkiytynyttä porukkaa. Ei ole mitään rettelöitsijöitä. No, täällä on sitten tuo kalaporras. Tämmöiset, mitkä ei tuosta putouksesta pääse nousemaan, niin niille on tehty tämmönen nousupaikka. Ja tämä on tämä invaluiska. Tämä on tämmönen, joo. Siitä on toissapäivänäkö se oli 408 lohta noussut tästä portaasta. Katsotaanpa muuten, onko se nyt tullut uusi luku. Aivan. Ups. Täällä on sitten tilastoja, hienoa viidakkoa tästä lohen noususta ja ei 11.7. on edellinen. Mutta satoja lohia kuitenkin nousee päivässä ja luulisin, että niitä sitten tuonne ylävirtaankin jää syötäväksi asti. Niinpä, pian se nähdään. Lähdetään kokeilemaan. Kokeillaan. No joo, kyllä tältä iltaa alkaa olemaan kiintiö täynnä. Kauanko me ollaan täällä viskottu? Ei kyllä enää mitään käsitystä. Useampi tunti. Ehkä, ingen laksi. Joo. Ehkä vielä, tai siis, että pitäisi olla sitkeämpi, mutta ei nyt niin olla lohen perään. Me lähdetään syömään mökille ja iltapuuhiin. Ja meillä on huomenna vielä kalastusaikaa sitten jäljellä 10 asti. Niin käydään sitten vielä kerran kokeilemassa. Ja sitten on siinä. Tehdään jotain muuta loppuaikaa. Joo, sitten lähdetään tuonne jonnekin patikoimaan tai käveleskentelemään, niin kyllä me nyt aika saadaan. Mua kiinnostaisi, kun siellä on joku tämmönen Stenolders kivikautinen, joku kaivaustus 5 kilsan päästä, jaksettaisiin me sinne. Siinä pitäisi melkein kysyä tuosta kafeteriasta, että mikäs tää juttu nyt on. Joo.
Noin. Aamulla lähdettiin ajelemaan tuolta Jokfallista. Mitähän se olisi ollut? 6:30 korossa. 6:30, joo. Sitten ollaan hujutettu. Töörestä käännyttiin etelää kohti Luulajaa ja Luulajan ohi. Ja oli hyvää moottoripaanaa kyllä koko matka oikeastaan. Että Joo, oli ihan tosi mukava. hyvä tie. Joo, mukava ajella. Niin sitten vaan rupesi jossakin tuolla, mitähän olisi ollut, 100 kilometriä Luulajan jälkeen. Rupesi vettä tulemaan kuin aisaa ja sitä sitten tulikin, että nyt ollaan täällä Uumajan satamassa ja odotellaan laivaa ja aika lailla märkänä on paikat. Joo. Kyllä vaan joku motoristi siinä nähtiinkin huoltoasemalla. Se oli tulossa jostakin HD-rallikokoontumisesta, niin sanoi, että ei oikein kans senkään sadevarusteet ihan täysin ollut pitänyt, mutta tuli kyllä vettä hurjasti. Jees, kohta ajetaan sitten, tai kohta, onhan tässä vielä aikaa varmaan toista tuntia, mutta sitten laivaa ja syömään ja kuivattelemaan kamppeita. Joo, sitten pian kotona ja kesälomareissu on paketissa. Näin on. Ei lohen palaakaan muuta kuin seisovasta pöydästä. Kyllä. Hyvä niin. Tie viereen.